niin, morjensta täällä. Tosiaan nyt Juhan kanssa tänään höpötellään niin Facebookin kautta pyyntöjä ja tuli, että vois haastatella, niin mennään nyt sitten tänään tällä. Tulin tänne vähän aikaisemmin, ei ole vielä täällä kauheasti ketään paikalla. Siellä yksi ääni äänimies, kukas meillä olikaan täällä? täällä. Me ollaan täällä asuttu jo monta viikkoa. Niin, yötä päivää. Mm. Onko teillä majaa tuolla takana? On, oh, no, on. Mä oon tämmönen metodinäyttelijä. Niin mä otan tässä aina öisiä miettiä. Että Joo, se te... on vähän märkä tuo, kun mä menen äsken istua tuohon matolle. Niin. Ei, se, ei se haittaa. Ai jaa, okei. Okay. Teatteri Mut... lämmittää. <laughs> niin se tekee. Hei, kerrohan kuka oot. Hei, moi. Mä oon Juha, ja tässä näin leikin täällä tänä kesänä laajavuorossa Teatterioppa 4 mukana. Ja, ja tota, sähkömies. Näyttelijä. Siis mm. näyttelet sähkömiestä vai oot oikeasti sähkömiestä? Oikeasti sähkömies. No niin, mitä sä näyttelet tässä pakolaisissa? Tässä on monenlaista pientä roolia. On ihan taksikuskista niin kuin kokkiin, että siltä välitä kaikkea. No niin, kaiken näköistä. Hmm. Oliko se, autoon kiipesi, ikään mä sitä äsken tuossa vähän kuvaili? Sinä, olitko se Minä? sinä? Sinä. No niin, katsotaan miten se onnistuu. Joo, joo. Toivottavasti se pysyy vielä tuossa paikalla, että jos se mulla kaasujalka ala painaa, niin ollaan vielä loppukesästäkin tulee ylhäällä. Joo, tää varmaan kannattaa ainakin tulla katsomaan tänne. Hei, Kyllä. miten sä oot tänne teatteri No tota, itse asiassa vuonna 2011 se musikaali oli ensimmäinen, mihin tulin, tulin mukaan ja, ja tota, sitä kautta sitten jäin tekemään pikkuprokkiksia ja sitten pari-kolme vuotta sitten ajauduin tuohon ihan kiertävään remmiin mukaan. No niin, just. Mm. Ja vieläkö sähkömiehen hommia jossakin välissä. No kyllä, niitä silloin tällöin, tällöin tulee tehtyä. Pitäähän meillä, onko meillä talossa kaksi vai kolme? Kolme sähköäijää Talo. tällä hetkellä, niin, no niin pitää joo. pitää tuo vakio täynnä. Se on vähän niin kuin yhteisö koti, jossa pitää vähän kaikkia hommia hoitaa. Kyllä, kyllä. kyllä. No, tota, minkälainen vadelmavenepakolainen on? Mielenkiintoinen. Siinä on hirveän hyvä teksti, meillä on hirveän hyvät tekijät. Timo aivan loistava, joka siis esittää Mikko Virtasta. helppo, helppo lähteä Uh, uimaan liiveihin ja lähteä seikkailemaan hänen kanssaan. Kyllä. Tästä tulee kyllä hieno, kyllä. hieno juttu. Joo, ja sen on nähnyt ja varmaan nekin, jotka ovat minun videoita tässä jo niin on huomannut, että päässä soi piisit ja Joo. tapahtuu kaiken näköistä. Ja vielä ei edes tiedä, että mitä sitten lopullisista äh, tulee. Näin, näin ainakaan katsojan näkökulmasta. Kyllä, kyllä. <laughs> kyllä tämä ihan unin on, unin on myös uinut. Että... <laughs> Okei, okay. niin tässä märäällä lattialla. Niin... Joo. On, on, uinut todella. Joo, jo, kyllä tuossa eli pari tuntia istu vesistä sateessa ja mietti, että, että, kuinka syvällistä tämä teatterin tekeminen on, niin, hmm. niin, niin. hieno juttu. Se on Joo, hieno. kyllä. Tota, mitä sanot, sinä sanoisit, kun mulla on tosiaan paljon vielä sellaisia ihmisiä, nytkin yksi lippu meni meidän lippuarvonnassa, semmoiselle, joka ei ole koskaan käynyt kesäteatterissa. Mitä semmoiselle ihmiselle voisi terveisiä lähettää, tai semmoisille, jotka täällä varmaan kuuntelee, että miksi tänne kannattaa tulla? Ne on käynyt elokuvissa, mutta ei kesäteatterissa tai teatterissa. Tulkaa ihmeessä. Tää on, on sitä niin kuin aitoa elävää kuvaa. 3 d ei Eikä tarvi laseja. Joo. Ja musta aina parasta on se, kun näyttelijät repeilee tällä lavalla. Niin kuin se ei ehkä kuulu välttämättä. Minusta se, se on jotenkin ihan, ihanaa. Se on, se on ihanaa, jos, jos hassuttaa itseään ja hmm. kansatovereitaan. Ei siinä mitään, mutta siis sinä, joka et ole käynyt teatterissa, tervetuloa. Meillä on myös katettu katsomo. Mm -hmm. Ja vaikka satas, ei haittaa, koska me ollaan niin lämpimiä. Niin, nää, nää kastuu vaan, me kastu. Joo, se on, se on meidän homma. <laughs> niin, te kannattaa tulla katsomaan. Ei vaan, vaan tänä kesänä on kyllä ihan totta se, että meillä on pelkästään vain ja ainoastaan aurinkoisia kelejä. Ai niin, te olette tilannut ne. Joo, Hyvä. kyllä. Jo. No ja niitä on kyllä ollut aika lailla harjoituksessa. Vai nyt muutaman kerran on tässä satanut? Pari, pari kertaa, mutta ei sen enempää. Ei sen enempää, mm. joo, kyllä. Joo, mielenkiintoista settiä siis tulossa. Musiikkia, tanssia, kyllä. laulua. Kyllä, kyllä. Koreografioita, kyllä. hassuttelua. Mihin rakkautta. Kyllä, Ruotsi, Suomi, Hienoa. rakkautta. Kyllä. <laughs> kaikkea sitä. Hei, tämä oli Somea ja Valkama Juhaa ja mitä kaikkea lavalla nähdään. Tulkaa oikeasti katsomaan. Tulkee, tulkee. Kannattaa. Nähdään. Kiitos Juha. Kiitos.